Moi, mä oon Modi. Tervetuloa kanavalle. Tänään meillä testi... Hei, laita tämä stoppi päälle. Mitä sulla on päällä? Tän päivältä ansaitteet vähän jotain arvokkaampaa kuin tuommoista kulahtunutta turistipaitaa. Sä näyttää jotain hito hipiltä. Okei. Tossa oot ihan oikeassa. Eiköhän vaihdeta. Kiitti voice overolli. Eihän tämmöstä autoa missään surfipaidassa oikeesti kehtaa ajella. Nissan President tehtiin kilpailemaan Toyota Centurin kanssa. Ja nää kilpailu oikeesti keisarin huomiosta. Näillä autoilla on liikkunut kaikenlaiset Panasonicin, Sonyn, Nintendon ynnä muut CEOt siellä 90-luvun Japanissa. Tää auto ei kuulu maalikolle, mutta silti tää yksilö on ajautunut Suomeen suomalaisen pikkupöön käsiin. Let's check it out. Nissan Presidentin tarina alkoi vuonna 1965. Se julkaistiin Nissan Cedric Specialin seuraajaksi. President suunniteltiin alusta asti isojen yrityksien edustusautoiksi. Se oli aikansa suuri japanilainen henkilöauto sekä koon että moottorinsa puolesta. Auto saa 4-litraisella V8-moottorilla. President oli aikanaan niin kallis, että sen hinnalla pystyy ostamaan 7 kappaletta Nissan Sunneja. Vuonna 1966 yksi kappale toimitettiinkin henkilökohtaisesti Japanin pääministerille. Presidentin toinen sukupolvi julkaistiin vuonna 1973. Aluksi autoa sai sekä suoralla kutosella sekä V8-moottorilla, mutta 6-sylinterinen malli pudottiin pois vuonna 1975. President oli erittäin kallis auto Japanissa. V8-moottorilla varustun mallin vuotuiset autoverot olivat 54 000 jeniä vuonna 1973. Vastavalmistuneen yliopisto-opiskelijan keskimääräinen vuositulo oli tuohon aikaan 57 000 jeniä. Sovereign VIP-varustetaso lisättiin mallistoon tammikuussa 1985. Mallissa oli ilmajoustus ja paljon muita päivityksiä. Toinen sukupolvi pysyikin tuotannossa aina vuoteen 1990 asti. Lokakuussa 1989 kolmannen sukupolven President mallikoiltaan JHG50 esiteltiin Tokion autonäyttelyssä. Nissanin uudistusprojektin seurauksena President-malliin alettiin jälleen panostaa ylellisenä limusiinina, jossa oli runsaasti vakiovarusteita, mukaan lukien konnolinahkaverhoilu. Tällä kertaa ajoneuvo omaksui monia eurooppalaisia muotoilupiirteitä, ja sen keula muistikin paljon aikakauden Jaguar XJ-mallia. Autossa oli ensimmäisenä maailmassa esimerkiksi takaistuimen sivuturvatyynyt. Presidentin kolmannen sukupolven malli nostikin rimaa japanilaisen luksusauton määritelmässä. Seuraavaksi kurkistaan tarkemmin, millaisia teknisiä ratkaisuja JHG50 kätkeekään sisäänsä. Saattaa muuten yllättää, että auto on tällä hetkellä käynnissä. Autossa on 4,5-litrainen V8, mutta se on melkein niinku sähköauto. Siis jos me mennään tänne pakoputken luokse, niin täällä ei kuulu oikeesti niinku mitään. Tommonen tosi pikkunen mörinä vaan. Mulla on tällä hetkellä mikki mun rinnassa kiinni ja se on noin 50 sentin päästä tästä pakoputkesta. Tässä autossa on tehty kaikki sen eteen. Saadaan mahdollisimman hiljainen ja tasainen kyyti. Auton alkuperäinen rengaskoko on muuten aika sama kuin jossain pakettiautossa. 215/6515. Tälläkin on koettu saavuttaa vaan mahdollisimman pehmeä kyyti. Tän auton tärkein bravuuri ei tosiaankaan ajokokemus, vaan millä tällä takapenkillä tuntuu istua. Takapenkille hyppää. Täällä on soft close ovi. Sisusasta löytyy myös japanilaiseen tyyliin tupakan sytyttimet, mutta on joka puolelle. Täällä on kummallakin puolella oma. Ja toki täällä on sitten vielä
tuhkakuppi. Täällä on ollut mukava polttaa sikaria. Tästä keskikonsolista aukeaa tämmönen paneeli, jos me saadaan ensinnäkin siirrettyä eessä olevaa penkkiä mielen mukaan. Sitä myös pystyy siirtämään täältä. Ja sivussa on tommoset napukat. Ja paneelissa on myöskin lämmitykset penkeille, viilennykset penkeille. Tosta lähtee. Pystyy vaihtamaan radiokanavaa, ilmastointia. Voi laittaa radion pois päältä kokonaan. Täältä saadaan sitten volumea itse asiassa säädetään tästä. Se saadaan myöskin hierovat penkit päälle. Ja ne oikeesti toimii. Nyt tää hieroo alaselkää ja tosta painastaa toista nappia, niin se lähtee pois päältä. Saattaa kuulua videolla tommonen tärinä ja ehkä vähän näkyä tossa penkissä. Siinä se tärisee tosiaan. Ja nyt se ehkä tärkein ominaisuus. Tätä varten pitää ottaa oikeesti kengät jo pois jalasta. Tähän keskelle aukeaa luukku, josta saa jalat tonne etupenkille. Kun tähän penkille oikeesti asettuu ja laittaa selän tonne niskatyynyä vasten ja laittaa hieronnan päälle, niin tähän voisi oikeesti vaikka nukahtaa. One eternity later. Mitä kello? Ei hitto. Meillä on pakko lähteä ajaa tää autoa. Meillä muuten loppuu aika kesken. Me ollaan liikuttu ehkä 10 metriä, mutta huomaa heti, että äänekkäin juttu, mikä autosta oikeasti sisällä kuuluu, on vaan ilmastointi. Tuntuu, että keulalla on vaan joku sähkömoottori, joka on yhdistetty tommoseen vanhaan automaattilaatikkoon. Ja automaattilaatikko kyllä pysyy tosi matalilla kierroksilla. Se ei turhaalla vaihtele pienemmille vaihteille, vaikka painas kaasun melkein pohjaan asti. Auto tuntuu sille, että tässä ei ole melkein edes mitään kickdown-toimintoa, vaan se vaan pitää kierrokset tuolla jossain 2 tonnin paikkeilla. Sitä ei kiinnosta yhtään, kuinka lujaa sä haluat mennä. Nyt kun lähdetään risteyksestä, niin pihalta kuuluu tommonen pieni humina vaan. Kierros pysyy alle 2 tonnissa. Siis tää on aivan uskomattoman hiljainen auto. Ja nyt itse asiassa kun mä huomasin, niin mulla taitaa olla ovi auki tästä. Mä en edes huomannut, että mulla on ovi auki. Tää on niin hiljainen auto. Mä oon tottunut siihen, että pihalta kuuluu jotakin ääntä. Mutta nyt taas volume pieni puolella. Tää ilmastointi on aivan törkeen tehokas tässä autossa. Musta tuntuu, että mun vasemman käden sormet jäätyy kohta poissa. Ja laitanpa se pois päältä. Kun mä lähdin ajaa tosta autokaupan pihasta, niin mulla piti oikeesti kokeilla, että onko tää auto niinku käynnissä, koska tää on niin älyttömän hiljainen ja tyhjäkäynti on käytännössä niinku tai ollenkaan käynnissä. Ja heti kun mä liityin moottoritielle ekan kerran, niin mulla tuli oikeesti kylmät väreet, kun mä katsoin mittareissa ja luki, että 100 kilsaa tunnissa. Koska ääntä kuuluu ehkä saman verran kuin jossain mikrassa kuuluu 20 vauhdissa. Tää on ollut se Nissanin lippulaivojen lippulaiva. Vuonna 1999 Nissani valmisti muistaakseni 6 tai 7 sedania pelkästään Japanissa. Ja tää on aikakautta, jolloin sitten Nissanin alamäki alkoi omasta mielestä. Koska kuplaekonomia oli jo puhennut, niin autoja ei oikein mennyt enää kaupaksi. Ja Nissan joutui aika koviin rahallisiin ongelmiin 90-luvulla. Vuonna 1999 Nissani palkkasi henkilön nimeltä Carlos Ghosn. Ja jos tiedät yhtään autoista, niin sä tiedät miten pahaenteinen tämän tyypin nimi pelkästään on. Aloitti Renaultin kanssa Nissan Revival-projektin. Nissanin tämmönen ylenpalttinen törsääminen näihin autoihin loppui käytännössä niinku seinään. Ja tosi moni sedani leikattiin pois. Jäljelle taisi jäädä vaan Sima ja Skyline. Ja tuntuu jotenkin tosi oudolta, että mä voin antaa näitä spiikkejä näin selvästi, vaikka mä en satasta motorilla jatkuvasti. Tää on niinku aivan absurdia. Mä en oo koskaan kokenut tämmöstä ajokokemusta ennen. Tällä hetkellä äänekkäin asia autossa on se, että mulla on täällä avaimen perä, joka kolisee tänne kojelautaan välillä näissä töyssyissä. Ja tää on oikeesti edelleen tää satasta.
Tää on jotenkin huvittavaa, koska tää tuntuu sille, että mä ajan 40 menossa jonnekin saakeliin Lidliin jossain pikkuteillä. Tää vaan aiheuttaa jotenkin niin paljon hilpeettä musta, koska mä ajoin tonne tän auton täydellä vastakohdalla, eli Nissan Laurelilla. Ja siinä tuntuu sataisen vaan, sun tärykalvot räjähtää. Mutta tässä se tuntuu sille, että sä oot jossain purjelentokoneen kyydissä ja saa vaan livut vaan täällä ilman lävitse. Ihan vaan referenssiksi. Täältä kuulostaa mun Laurelissa sataisen vauhissa. Musta tuntuu, että Nissanin suunnittelijat tän auton kanssa on saanut jonkun oksennusreaktion vaan silloin, jos oot kysynyt, että minkälainen auto ajaa tai kuinka lujaa se kiihtyy tai miten nopeasti se jarruttaa. Tässä autossa on noin 280 hevosvoimaa. Nyt me liitään moottoritien rampille. Mä jätän eteen vähäisen väliin ja siinä ajaa joku A300 Mersu ja meillä ei tässä Tesla hiilostaa meitä. Ja mä laitan nyt 50 vauhista kaasun pohjaan NYT nyt. Tosiaan kaasu on pohjassa. Auto lähtee vetämään 4,5 tonnin kierroksen kohdalla. Nyt meillä on vauhtia mittarissa 110. Ja mä en tiedä kuuluuko kamerassa kiihdytys, koska mulla piti vähän itellä miettiä, että kiihdytinkö mä edes äsken. Koska auto kyllä kiihtyy tosi kiitettävästi. Se lähtee kiskomaan tuolla 4,5-5 tonnin kohdalla. Mutta tuolta konepellin alta ei kuulu yhtään mitään ääntä. Ja se on tosi hämmentävää. Se on kuitenkin 4,5 litrainen V8. Mennäänpä jonnekin vähän rauhasemmille teille kuin tähän Oulun motarille. Mä kerron vähän lisää autosta. Näitä Nissan Presidenttejä tehtiin noin 45 000 kappaletta ja niitä kuitenkin valmistettiin melkein 50 vuotta. Kontrastina esimerkiksi Nissan Figaro, jota tehtiin 1 vuoden aikana 20 000 kappaletta. Toki sekin on älyttömän harvinainen auto, mutta näitä autoja on Suomessa ehkä maksimissaan 10, jos sitäkään. Ja yksi juttu, mistä mä rakastan näissä japanilaisissa luksusautoissa on se, että japanilaisilla on täysin eri käsite luksuksesta kuin vaikka eurooppalaisilla valmistajilla. Euroopassa luksus on vähän semmoista, koetaan tehdä mahdollisimman pröystäilevä auto ja aggressiivisia linjoja ja tehokkaita moottoreita, jotain 400 heppasia V12 tai tällaisia. Mutta japanilaisissa luksusautoissa tämä moottori on sen takia iso, että se vaan tuottaa valtavasti vääntöä. Eli kuljettajalla ei tarvitse tehdä kovia kiihdytyksiä missään vaiheessa. Kierros pysyy tosi matalina. Se luksus ei keskity semmoiseen köyhien kyykkäämiseen tai pröystäilyyn tai sellaiseen ylenpalttiseen kiihyttelyyn, vaan auto on nimenomaan tehty ton vasemman takapenkin ympärille. Ja itse asiassa yksi juttu, mikä mä oon kuullut Presidentin ja Centurin ja ynnä muiden luksusautojen kuljettajilta on se, että ne haluaisi olla oman auton takapenkillä enemmän kyydissä kuin mitä ne haluaisi ajaa niillä. Koska loppujen lopuksi tämä auto ei ole mikään kovin erikoinen kokemus ajaa. Tää on vaan niin hillitty, niin hiljainen, niin pehmeä, niin jotenkin niin häpeilemättömän tylsä ajokokemus. Mut tää on vähän niinku söis vaniljajäätelöä, semmoista vanha ajan vaniljatuuttia. Jotkut tykkää siitä, mutta sulla on 100 muuta makua, mitä sä voit valita, ja sä valitset vaniljan niistä kaikista. Säilytäänpä kattoo vähän rantamaisemia tällä autolla. Tätä autoa oikeastaan sitten mieli ajaa enempää. Mä haluan vaan nauttia, millä tää näyttää. Itse asiassa kun mä pakittelin tossa, niin mä näytän teille vielä yhden tämmösen aika mielenkiintoisen varusteen. Eli nyt meillä osoittaa peili tonne, mutta kun mä laitan tosta pakin päälle, niin kattokaa mitä peili tekee. Se näyttää, että mistä tuo kulma menee. Se kääntää itsestään tuo peili alaspäin. Ja kun mä laitan taas eri vaihteen päälle, niin peili nousee taas alkuperäiseen asentoonsa. Nämä on tämmöisiä pikkuasioita, mitä ei koskaan tule edes mietittyä.
Mutta tässä autossa on mietitty ihan kaikkea. Huomasin muuten, että hanskalokerossa löytyy Jaakko Teppo-kasetti, jonka alta löytyy alkuperäinen Nissan Presidentin käyttöohjekirja. Siis tässä olisi mahtava iltasatu, jos vaan osaisi japania puhua. Mä rakastan tässä sisustassa sitä, että kaikki lokerot aukeaa näin pehmeästi. Tässäkin on kuppiteline, joka aukeaa tässä napista. Ja se ei päästä mitään ääntä, kun se liikkuu. Tää on 26 vuotta vanha auto. Koko auton kaikki pinnat on pehmeätä materiaalia. Ja nää on niin tasaiset, niin pehmeät, niin uskomattoman silkkisen tuntuiset nää ovipahvien nahat, että ei siis mä oon taivaassa täällä autossa. Yksi aika mielenkiintoinen yksityiskohta autossa on myös tää analoginen kello. Se voi nollata tosta napista vielä, se menee todella sulavasti tonne. Tuo on niinku todella mukava katsoa. Mutta tätä autoa ajaessa vaan koko ajan miettii, että voi hitto kun istus tolla takapenkillä. Tossa on varmasti istunut joku todella vaikutusvaltainen ja tärkeä ihminen joskus. Mä uskon, että niitä on ollut aika monia. Näitä autoja ei koskaan oikein myyty edes yksityisihmisille, vaan suurin osa kaikista meni suoraan yrityksille. Siitä kertoo tuo mittarilukema. 78 000 kilometriä. Siis autolla on ajettu alle 5000 kilometriä joka vuosi keskimäärin. Tää Nissan President on semmonen vekotin, mikä voi syntyä vain silloin, kun insinööreille annetaan täysin tyhjä sekki ja sanotaan, että pitäkää hauskaa, mutta pitäkää mielessä, että vasemman takapenkillä sen pitää nauttia. Ei tämmöisiä autoja vaan enää tehdä. Näitten aika on jo ohi. Ja se loppu siihen Japanin kuplaekonomiaan. Tää oli silloin jo oikeasti auto, joka menetti Nissanille joka ikinen kerta rahaa, kun tämmönen myytiin. Tää auto oikeasti tehtiin keisari mielessä. Musta tuntuu, että se keisari taisi valita kuitenkin Toyota Centuryn, joka on aika absurdia. Mä en oo koskaan ajanut Toyota Centuryä, mutta jos tää auto tuntuu tältä ja joku sanoo, että tää ei oo tarpeeksi hyvä, niin miten hiton hyvä se Century oikeesti sitten on? Loppuspiikkinä kerronkin autosta lyhyen tarina, joka liittyy suoraan Japanin keisariperheeseen. Tieto on käännetty japanin kieleltä, mutta se menee jotakuinkin näin. 60-luvulla Prince Mallisto nappasi historiallisen voiton valmistamalla keisari Hirohitolle täysin mittatilastyönä tehdyt limusiinit. Nissan ehti juuri ajoissa fuusioita Princeen ja liimasi oman nimensä kylkeen. Syntyi Nissan Prince Royal. Vain 5 kappaletta tehtiin, 4 limusiinia ja 1 ruumisauto, ja Nissan ratsasi kunnialla pitkään. Vuonna 1989 uuden keisarin ja uuden aikakauden myötä Nissan viritti PR-tykkinsä uudelleen. Uudesta presidentissä kaavailtiin keisarillista kruununjalokiveä, ja vuosien kehitystyön jälkeen valmis yksilö esiteltiin hoville vuonna 1993. Vastauksena Nissan sai tylysti, kiitos, mutta ei kiitos. Nissan oli nöyryytetty. Vuonna 2006 Princet korvattiin ja keisarillinen hovikuljetus meni lopulta Toyota Centurylle. Ja kirsikkana kakun päällä, hovin päivittäisessä käytössä on nykyään Mitsubishi Dignity. President Royal ei palannut enää koskaan. Se oli Nissanin viimeinen kumarus keisarillisen valtaistuimen suuntaan. Kiitos kun katsot video. Tää auto on myynnissä nyt JD Mausletin sivulla. Mä jätän linkin tohon alle. Mutta nyt mä jatkan mun nokosia.